Nythän me päästään oikeasti nappaamaan vähän niin tuota venäläistä niin päähän. Eli Ari Kärkinen, Ylivieskan kaikkein pahin diktaattori, joka pitää ampua tästä, en mä sano suoraan, että tappaa, mutta siis tuota työstään pois. Ja mä tiedän, että tässä kaupungissa vihaa sitä ukkoa oikeasti niin monta ihmistä, että välttämättä mä en oikeasti, mä oon kuuluva ääni, mä oon puhuva pää, joka sanoo oikeasti, että Ari Kärkinen pitää, Ari Kärkinen, mä laitan tuon puhelinnumeron, se pitää... Ari Kärkinen. Mä oikeasti käytän tätä, mitä mä oon pikkuhiljaa tehnyt. Siitä ei oikeasti tykkää tässä kaupungissa kukkaa yhtään paljonkaan tai yhtään paskan marjaakaan. Että helvetti, että se ukko, kun me saadaan pois virastaa, sille annetaan potkut, niin kummasti sitten loppuu se, että meillä on tyhjänä käytettyä asuntoja. Tuo ukko pitää saada potkut, ja mä voin vaikka itse lähteä vaikka nyrkkeilymatsiin sen kanssa. Mä voin antaa vaikka sitten ukolle se leikki. Mä haluan, että tuo virkamies häipyy Ylivieskan hallintotehtävistä, ja mä voin oikeasti vaikka omin käsiin vaikka vettää sitä turpaa niin kuin nyrkkeiluhanskat käessä, ja potkia se saatana vaikka ihan kirjaimellisesti niin kuin kaupungin talosta ja Ylivieskan vuokra-asunnoista ulos. Se on meikäläisen viholliskuva, ja se on monen muunkin ylivieskalaisen viholliskuva, ja tällä puretaan niin kuin asuntoja niin kuin hänen taustalla. Sille pitää antaa potkut, ja mä en lopeta tätä tähän. Tänne on tullut uusi valta, saatana New World Order, miten sitä sanotaan. Niin. Mä lupaan sen. Mä ihan oikeasti annan tulle äijälle turpaa, jos se alkaa mua vastaan niin taistelemaan. Mulla on paljon oikeasti, mä oon paljon kovempi jätkä, mulla on paljon isompi armeija takana. Kaikki inhoaa tota tyyppiä. Se tarvitsee ainoastaan vaan potkut. Niin, aloitu uhka. No niin, no teepä rikos, mutta saa vielä parempi soutasta aikaiseksi. Se ei varmaan oikeasti halua nähdä. Mä lähdin siinä selvinpäin siinä käymään siinä toimistolla. Että mä sanoin, että sinä se oot tämän sodan julistunut ja sinä sen myös tappiot kärsit. Ja minä otan hänen paikan. Ja mä kävelen kaupunginvirastoon, että tuo paska pitää oikeasti nakata vittuun täältä. Tai laito uhkas, miten mä? Eihän mä vastaus, eihän mä sitä lyö. Mä haluan Ylivieskan vuokra-asuntojen puheenjohtajaksi, joka päättää näistä, joka keillekin, mäkin olen asunut vaikka missä, niin mulla on ihan pätevyys periaatteessa toimitusjohtajaksi. Aamullakin, niin onko sihteerit laittanut kahvia? Ja ei ole, mutta mä toin teille pullaa, ja onko tänne ketään tulossa kyselemään mitään? Joo, ei ole. No mitä kiinteistöhuollossa minne? No sillä on tuo putkijuttu, no. Sitten mä sanoin, että mä lähden autolla sitten katsomaan sinne. Ja niin, mä otan tuon. Mulla on ihan tarpeeksi saatana pätevyyttä viiä tuon työpaikka. Potkitaan se vittuun täältä ja musta ihan varmasti mut halutaan. Niin. Täällä ei saatana tule meikäläisen. Kyllä se politiikkahan olisi tietenkin samanlaista. Tulee mun kanssa juttelemaan ihan toisen päivän ääntä. Osaako nää olla sitten kunnolla? Joo. Mulla on oikeasti pätevyys siihen, että mä voin olla oikeasti toimitusjohtaja Ylivieskan vuokra-asunnon. Kunhan tuo patuu saa vaikka nakattua tuonne helvetin niin kalajokkeen. Että mä julistan sodan mikä se nimi on? Mä sanon vielä uudestaan, että se voi varmasti julkista. Minä julkistan ja mä haluan oikeasti sen työpaikan. Mä oon sen taas semmoinen mussukka kaikille, että missä pituussa se hirliitti vai liittyy se missä. Elikkä meikäläinen julistaa oikeasti työpaikasta sodan Ari Kärkiselle, ja mä haluan sun työpaikan. Mä tiedän, että musta tulee paljon parempi puheenjohtaja kuin sinusta, Ari Kärkinen. Onko se joku taas nauhoittanut? Ari Kärkinen, mä haastan sut, sulle pitää antaa potkut, ja mua ei haittaisi vaikka hukkusit tuonne kalajokkeen. Sitä ei tietenkään kukaan aiheuta. Ei tässä missään mafiassa ole. Sä oot tosi paska, ja monet ylivieskalaiset inhoaa sua, ja mä haluan sun työpaikan toimitusjohtajana Ylivieskan vuokra-asunnoilla, ja mulla on oikeasti pätevyys toimia sun virassa, ja mun puolesta nää voit muuttaa vaikka mielellään vaikka sinä, missä oli se tulivuori, vai mikä helvetti se oli se tulilaakso, niin sinne Etelä-Afrikan, niin kuin sinne kaukaisimpaan maahan. Mä julistan nyt sodan, ja mulla on paljon kannattajia, ja mä teen kaikkeni, että saat potkut, ja mä haen sun työpaikkaa, sä oot todella huono, ja mä oon kohdellut kaikkia ihmisiä kaltoin, niin musta meikäläisestä niin toimitusjohtaja sinne, että jos joku muuttaa Ylivieskan, joo, sun, mikä on Lauri tuossa, minkälaisia tilanne?
Mulla on oikeasti pätevyys vuokra-asuntojen toimitusjohtajaksi. No, vaikka mitä tehdä. Ja mä oikeasti voisin antaa Kalajoki-laaksollekin, niin eihän mulla muuta kuin kyllähän sitä vahinkoa ihmisille sattuu, mutta kun niistä ei puhuta yhtään mitään, että niin. Mä voisin antaa haastattelua, että haastan demokraattiseen kilpailuun tuon Hitlerin ja sitten itteni, niin, että kummasta tulee puheenjohtaja Ylivieskan vuokra-asunnoilla. Ja sen jälkeen sillä olisi aina pannu pörisemässä, kun joku tulee ja vähän munkkiakin ja sama meininki jatkuisi varmaan vuodesta toisenkin. Että toimitusjohtaja on sillä huoneessa, että huuta pari kertaa ja huutaa, että siis mä oikeasti nautan sen tehtävää, että joku on niin älykääpiä ja tyhmä ihminen, tulee vaikka ihan muuten vaihtaa, että jaa, että seinäkin kirjoitettu, että jutteleeko se muista asioista vai jutteleeko vuokra-asuntoasioista, niin mä varmaan liimaisin toimitusjohtajan, että muista asioista, niin vihreä nappinen. Joo, että mikä muu asia, tässä nyt oli taas jutus. Mä oikeasti voisin olla ihan helvetin hyvä asunnon välittäjä ja puheenjohtaja, jos mä yksin pääsen päättämään, kun näkyy, että tämmöinen politiikka on ollut täällä, niin potkitaan ensin tuo äijä pihalle, saatana vaikka porukalla, että mulla on melkein armeija takana, joka inhoaa sitä, että laitetaan parempi mies tai nainen niin taakse, mutta nyt tässä tapauksessa valitettavasti on vaan mies takana. Että niin kuin tätä.